No niin, nyt meillä on täällä pohjoiskorealainen runoilija. Hän esittäytyy kohta ja hän kertoo meille runon aiheesta Kukinto taivaalla. Hoksung hokodung kika. Kukinto oli juuri alkamassa. Hukchi panti kataji haishu krakatatala. Suuri johtajamme katsoi kohti aurinkoa ja aurinko hymyili takaisin. Hokushi hatsanpuri puchukulukucha. Aurinko kehui, voi suuri johtajamme, miten kaunis sinä olet. Homokchu hutchu pujuju tunku. Teen sinut valollani vielä kauniimmaksi. Voi suuri johtaja. Moku chipalikuhu. Olet syötävän hyvä. Rakastamme sinua aina.